Käänsit viereltäsi pois, käänsin selkäni ja pyyntöön vastasin. Maan rakoon katosin, hiekkaa sulloin taskuin. Muistoksi ja rohkeuteni kokosin, katseen eteen suuntasin. Et ehkä täyttänytkään, joka toivetta en silti suuttunut. En sinuun pettynyt, ja vaikket pitänytkään, joka lupausta silti turvauduin. Sinuun kiinni tarrauduin. En aio huolehtia, en anna murheen murtaa. On jossain kesä, jossain ei näy.